Kyllä se kulkaa silleen on saatana, että tässä on niinku pakko lähteä tekemään tällaisia ennaltaehkäiseviä juttuja. Ennaltaehkäiseviä juttuja. Eli tohon kytketään niinku esimerkiksi vaikka modeemi. Modeemi kiinni tohon ja toi samaan upsiin kuin modeemi ja sitten tullaan tällaista kivaa juttua pitkin tänne toiselle purkille ja tää kytketään sitten ihan eri juttuihin. Ihan eri juttuihin kytketään tämä. Sitten se kytketään eri juttuihin. Ja katsotaan, että mitä ihmettä täällä tapahtuu. Sammu se viimeinenkin valo. No. Sieltä jos ukkonen hyppää läpi tällaisen kiepin, niin ihmettelen suuresti. Eli mitä tässä nyt tehdään? Tässä tehdään semmoista hommaa, että yritetään eliminoida tuolta puhelinverkosta päin tulevat piikit. Sehän on täysin mahdollista, että sinne iskee ukkonen. Ja nyt jos sinne puhelinverkkoon iskee sitten se ukkonen, niin se tarkoittaa sitä, että se tuhoo ton sovittimen ja sen kaverina olevan modeemin. Mutta se ei tuu tänne ATK-verkkoon, tänne sisäverkkoon asti, koska tämä on valokuitua tässä näin, tämä pätkä. Ja tässä tapauksessa sitten menetetään pelkästään sieltä, saadaan ainakin se puhelinverkosta tuleva piikki, niin se saadaan jäämään sitten sinne modeemille ja sille upsille ja tolle purkille. Kun taas sitten, en mä tiedä meneekö tää liiallisuuksi, mutta vittu eihän sitä koskaan tiedä vaikka iskiskiin saatana. Onhan noit käynyt. Sitten on tietysti toi sähköverkko tuolla, mikä pitää jotenkin vuntsia, että millä sen saisi niinku pidettyä kuris. Lahti Energia kyllä mulle väitti, että tää on sellaisessa paikassa, että ei pitäisi. Onkohan mulla jalkasieni, kuulkaas, kun on tällaista täällä. Mutta ei kai jalkasientää. Mutta näin diabetes tekee näitä tällaisia jälkiä. Näitä tällaisia. Mut juu, eiköhän me lähetä kohta kuulkaas nukkumaan. Kello on taas ton verran tossa. Että oikein hyvää yötä ihmiset.